Olen 20 vuotta ollut sijoituspalvelualalla töissä, mutta tällä hetkellä toimin enkelisijoittajana. Osaaminen on minulle laaja käsite. Ymmärrän sillä ylivertaista tai uniikkia tietotaitoa esimerkiksi valmistuksessa, tuotekehityksessä, markkinoinnissa, myynnissä, missä vaan esimerkiksi yritystoiminnan alueella. Suomessa meillä on muilta maalta opittavaa esimerkiksi rohkeudessa ja uskalluksessa epäonnistua ja onnistua. Työelämä muuttuu jatkossa paljon joustavammaksi sekä ajan että paikan suhteen. Samalla uskon, että yrittäjäehtoisuus tulee yhä useamman työntekijänkin arkeen ja ehtoihin. Uskon myöskin, että meidän on kiinnitettävä jatkossa entistä enemmän huomiota työssä viihtymiseen, työssä jaksamiseen sitä myötä, että työurat pitenevät. Suomalaisia opiskelijoita kehottaisin muodostamaan rautainen ammattitaito omalla alueellaan, mutta yhtä lailla lähtemään työelämään hyvin pitkälti yrittäjäasenteella. Kehottaisin myöskin oppimaan perinteisiä sosiaalisia taitoja, kielitaitoa, vuorovaikutustaitoa. Suomen kannattaa jatkossa investoida digitaalisuutta hyödyntäviin toimialoihin, mutta myöskin cleantechiin ja bioaloille. Uskon myöskin, että palvelualojen merkitys taloudessamme kasvaa entisestään.